Ja ennen kuin menemme asioissa ja esityslistassa eteenpäin, niin todetaan, että harva on todistamassa omaa huomioon omaa merkkipäiväänsä siinäkin roolissa, kun Markku Roström tänään. Toivon, että hyvä veli tulee tänne eteen. Arvoisa päivän sankari, sinä olet keväällä valtuuston nuorimpiin lähes kuuluvana täyttänyt puolivuosisataa sen merkkipaalun. Sitä pidetään jo niin lähes mitattomina vuosilukuina, että ei niitä oikein tahdota enää seuratakaan, mutta 50 vuotta on vahva pohja jatkaa vielä työtä ihmisten ja varkauden puolesta, ja sinut tunnetaan energisenä, asiaan paneutuvana, vahvana sitoutuneena toimijana. Siitä myöskin merkkipäivänä haluamme koko kaupunginvaltuuston nimissä sinua myös kiittää ja toivoa voimia myöskin jatkoon, samalla kun osoitamme sinulle onnittelut kukkasi. Onnea ja menestystä. Tässä yhteydessä myöskin todettaneet, että Vilja Itkonen on lähettänyt, tai ainakin tulee kaikille toimitetuksi nyt ihan lähiaikoina myöskin 1918 vuoden tapahtumiin seminaareihin ja muihin liittyvä raportti. Se on toimitettu, en ole itsekään sitä vielä tarkkaan katsonut kokouskiireiden takia, mutta se on nyt toimitettu ainakin puheenjohtajistolle ja on sovittu, että se toimitetaan kaikille valtuutetuille. Hän myöskin on kohdistanut lämpimästi meille kiitokset ja makeasti myöskin täytekakkujen muodossa, josta kuulin just kokouksen alussa. Vilja Itkosen työn arvostaminen ja noteeraaminen voi vaatia kyllä jossain vaiheessa myös pienen hetken sen raporttiin tutustumisen jälkeen.